Iluri tässä, terve. On kahvihetken aika. Se on tiistai, pääsee ne ohi ja nyt on taas arki koittanut. Ja mennään asiaan. Mulla olisi nyt myyntivideo. Eli tämä mikrofoni. Eli tämähän on ihan sama mikrofoni, mikä on tossa mulla, millä mä nyt äänitän. Ja tämä, minkä takia mä tämän mikrofonin hommasin, oli se, että tää oli edullisempi ostaa tämmöisenä pakettina, missä on tää shockmountti ja sitten on toi varsi. Kun se, että mulla oli tämä näin ja mä olisin erikseen ostanut siihen lisäksi shockmountin ja varren. Tää on ensinnäkin, tää on kuin uusi. Tuolla on ainut pieni jälki, on tossa noin, että siitä on ihan aavistus lähtenyt tota mustaa. Mutta muuten tässä ei tai olla missään narmoja eikä tämmösiä. Ihan jotain pieniä pintajälkiä saattaa olla. Tää tulee tosiaan tällä jalustalla. Ja mukana on pitkä USB-johto. Ja tää on tosiaan pitkä. Niin siinä on se hyvä puoli, että sä voit asettaa tän minne päin vaan. Ja tää jalusta tulee mukana ja tää jalustahan on itse asiassa painavampi kuin tää mikrofoni. Se pitää sen hyvin paikallaan. Ja tässä on silleen, että tässä on tää kulman säätö. Silloin ennen kuin mulla oli tota, niin mähän käytin ja laitoin tän pöydälle. Käänsin sen silleen, että tää otti niinku tästä suusta. Ja tässähän on silleen, että ensinnäkin täällä eessä, tossa on mute-nappi. Eli sä saat sen mikrofonin muteelle, jos sä haluat. Siinä on LED-valo. Silloin kun se on päällä, niin se palaa koko ajan punaisena. Silloin kun se on mutella, niin se vilkkuu se punainen. Ja tässä on kuulokkeille, kun täällä on pohjassa. Täällähän on toi kierre, eli sen saa tämmöiseen telineeseen myös kiinni. Mut sitten täällä on kuulokeliitäntä ja USB-liitäntä. Ja toi kuulokeliitäntä on silleen, että sä voit tohon noin tökätä vaikka sun kuulokkeet ja sitten sä oot tietokoneessa esimerkiksi määrittänyt, että täältä tulee ääni, niin sä saat se omiin kuulokkeisiin se ääni. Tohon tosiaan USB-johto, mikä menee tietokoneeseen. Ja tämähän on silleen kiva, että kun sä laitat sen tietokoneeseen kiinni, niin se heti toimii. Sun ei tarvi periaatteessa säätää sen enempää. Täällä on takana kaksi nuppia. Toinen on tää gain tässä. Ja se tarkoittaa sitä, että nytkin esimerkiksi on säätänyt tämän noin 30-35% päällä. Eli jos mä laittaisin täysille, niin se särkisi ääntä. Niin sä pystyt tosta suoraan mikistä säätämään sen volyymin sopivaksi. Koska sehän on hyvä, kun se on siinä suoraan sopiva. Sitten se, kun se on lähellä suuta, niin sitten se ei ota liikaa ääniä, häröääniä muualta. Niin kuin tässäkin varmaan huomaatte, niin mun puhe on aika rauhallisen kuulosta verrattuna, että täällä on kuitenkin jonkunlaista hälyä täällä bunkkerissakin, kun tietokone pauhaa, maalämpöpumppu käy välillä päälle näin. Ja sitten on toinen. Täällä on tämmönen nappi. Tässä on 4 asentoa. Ja tässä on se hyvä puoli, että täällä on itse asiassa 3 mikrofonia sisällä. Täällä on stereo. Eli kun sulla on näin päin, se on sun kasvoja päin, tää logo kertoo, että se on sua päin, niin se tulee stereona, eli se poimii kummaltakin sivulta ääniä. Eli siinä on stereo. Sitten tässä on tää omnidirectional, niin tää on semmonen, että se ottaa joka puolella tasaisesti sitä ääntä. Ja sitten on tää seuraava nappi, cardioid, niin se on semmonen, mikä mulla on nyt esimerkiksi päällä, että se ottaa tästä eestä sitä ääntä, mutta ei tuolta takaa. Niin se on hirveän hyvä, että se ei ota sitä esimerkiksi tietokoneen ääntä tai muuta vastaavaa. Täällä on tämmönen bidirectional. Eli se tarkoittaa sitä, että jos sulla on vaikka joku haastattelu, että sun pöydän toisella puolella istuu tyyppi, niin sit se ottaa tästä eestä ja suoraan takaa. Että se ei ota sivulta ääntä. Niin tässä on niinku hirveän hyvä silleen, että jos sä teet jotain haastattelua ja jotain muuta vastaavaa, sä, tai juttelet jonkun kanssa ja sä haluat, että se kuuluu sinne mikkiin kunnolla, niin sä laitat ton päälle, niin sit se ottaa eestä ja takaa. Että on niinku hirveän simppeli käyttää, että on tosi jämy. Ja tässä puhutaan, että tämä on ollut jonkun aikaa markkinoilla tämä malli, mutta tässä on puhuttu aina, että tämä on yksi kaikki aika parhaita mikrofoneja näihin hommiin. Ja se on se, minkä takia mä halusin tämän saman mikrofonin. Tämä oli vaan tämmöinen bungle, ja nyt mä voin myydä tämän edullisesti pois. Ja toki mulla on tässä näin se paketti. Sain muun muassa aikanaan silloin Watchdogin tämän mikrofonin mukana. Ei enää varmasti sitä saa. Mutta täällä on ihan kaikki kerrottu, mikä tää on. Ja täällä on neuvottu noin eri tyylit, mitkä oli noin 4 vaihtoehtoa siinä. Tosi hyvä ääni mun mielestä. Ja nyt tälläkin, kun se ei ole mun suoraan eessä, niin ei tarvii mitään pop-filtteriä. Et jos se olisi mun eessä, niin voisi tulla semmonen Tää on tää, mikä mullakin on tää omnidirectional. Niin se käytännössä se on monoääntä, mikä kuuluu sitten stereona.
niin se ei haittaa, vaikka se on täällä toisella puolella se mikki, koska se ottaa sen yhdellä lailla sen äänen. Ja se kuulostaa ihan niin kuin se olisi stereona tulisi mun puhe. Mielelläni mä tässä teen kaupat kasvotusten, mutta on toki sekin vaihtoehto, että voin postittaa ja jos postitan, niin silloin se postikulut tulee ostajalle. Ja mielellään silleen, että joko rahat eka tai sitten posti ennakolla. Se on toinen vaihtoehto. Blue Yeti. No niin, nieluri kittää kumartaa, palataan taas. Moro.